Hei ja tervetuloa seuraamaan Tartu tarinan lukulähetystä. Minä olen Juuso Vainio ja olen Suomen maajoukkueen puolustaja. Itse kuuntelen paljon äänikirjoja vieraspelimatkoilla. Luen sinulle nyt kirjan Lätkä Lauri ja Tautinen turnaus, jonka on kirjoittanut Roope Lipasti ja kuvittanut Harri Oksanen. En näytä sinulle kirjan kuvia tällä kertaa, joten voit käydä vaikkapa lainaamassa kirjan kirjastosta ja tutkia itse sen kuvia. Lauri ja Veeti harjoittelevat pihalla. Veeti lämmii laiskasti ja ihmeräpylä heilahtaa. Totta puhuen pojilla on vähän tylsää. Pitäisi saada actionia. Isä kysyy, onko pojilla viikonlopuksi suunnitelmia. Lauri arvaa, että isä yrittää saada heitä hommiin. Niin tylsää heillä ei sentään ole. Ihan törkeä kiire. Harmin paikka. Olisi ollut turnaus kaupungissa, jäähallissa. Mutta ei kai sitten. Ei, Lauri huutaa. Ne hommat tuota peruuntuivat juuri. Mikä turnaus? Illalla harjoituksissa ei muusta puhutakaan. Sapelihammastiikerit on kutsuttu mukaan kermakannuturnaukseen. Jokaisessa sarjassa on 3 joukkuetta. Päästään vähintään pronssille, Janina iloitsee. Lauri vitsailee, että on tähdättävä korkeammalle, ainakin 3 parhaan joukkoon. Piip, valmentaja puhaltaa pilliin. Joukkue harjoittelee ovelaa syöttökuviota. Veeti syöttää Janinalle, joka jatkaa Onnille. Onni on lämäävinään, mutta syöttääkin takaisin Veetille, joka liruttaa maalin. Vähän pitää vielä harjoitella. Treenien jälkeen kuullaan paras uutinen. Pussi lähtee koulun pihalta lauantaina kello 7, valmentaja sanoo. Pussi, kaikki huutavat yhteen ääneen. Joukkueella on oma pelipussi. Siihen pitää saada meidän logo, Veeti sanoo. Perjantai-iltana Lauri pakkaa kaiken valmiiksi. Pelikassi on hieman suurempi kuin hän itse, niin kuin pitääkin. He ovat sopineet Veetin kanssa, mitä he ottavat mukaan. Suklaata, paljon. Limsaa, paljon. Sipsejä, paljon. Leipää, vähän. Illalla Laurin mahaa sattuu. Ettei vain olisi vatsatauti tulossa, äiti huolestuu. Lauri järkyttyy. Hän ei voi tulla kipeäksi nyt. Voisiko saada porkkana tai vitamiini, Lauri pyytää, vaikka vatsaan vääntää. Katsotaan aamulla, voitko lähteä, äiti sanoo. Yön jälkeen Laurilla on onneksi ok-olo. Äiti katsoo Laurin eväitä ja sanoo, että jääkiekkoilijan ruokavalio voisi olla terveellisempi. Menköön nyt, kun on karkkipäiväkin. Äiti laittaa mukaan myös leipää ja hedelmiä sekä kirjan, jos tulee aika pitkäksi. Se on jäähalli, ei sellaista tule aika pitkäksi, Lauri tuhahtaa. Pussi on melkein yhtä hieno kuin NHL:ssä. Sen kylkiin ei saa liimata mitään, mutta kuljettaja Jarmo antaa luvan teipata takaikkunalle joukkueen logon. Veeti ja Lauri istuvat vierekkäin ja nautivat huippu-urheilijan elämästä. Otetaanko verryttelyksi syöntikisa, Lauri sanoo ja lappaa suuhunsa valtavan palan suklaata. Ei, ehi, kun syö chipsiä. Veeti sössöttää suuteen ja raksuja. Lopulta edessä näkyy halli. Sinne mahtuu 10 000 ihmistä. Tänään katsomo ei ole täynnä, mutta siellä on kuitenkin hillatäti. Hän kertoo käyneensä katsomassa pelejä silloin, kun Jari Purri pelasi. Lauri oli hänestä kuullut. Se oli ehkä aikaa ennen kuin värit keksittiin. Joukkueelle on varattu oma pukuhuone, suihkut ja kaikki. Tosin kukaan ei aio mennä suihkuun. Seinällä on kuuluisien pelaajien kuvia. Siellä on myös Jari Purrin kuva, mutta siinä on kirjoitusvirhe. Kamat päälle, niin ehditään vähän lämmitellä, valmentaja tsemppaa. Melkein kaikilla on jokin varuste kadoksissa, mutta kyllä ne lopulta kassin pohjalta löytyvät. Onneksi on monta äitiä mukana etsimässä. Sitten tapahtuu jotain kamalaa. Lauri tuntee, kuinka vatsassa vääntää niin kuin siellä olisi pesukone. Hänellä on kauhea olo. Mikä on, Veeti kysyy, kun huomaa Laurin ilmeen. Ei tässä mitään, Lauri sanoo, vaikka sattuu niin, että tekee mieli itkeä. Ei auta, kipu ei hellitä. Isä sanoo, että Laurin pitää mennä pitkäkseen. Mutta kuka menee maaliin? Lauri nyyhkii.
Valmentaja ehdottaa, että Janina lainaa maalivahdin varusteita. Lauri ei haluaisi antaa ihmeräpylänsä, mutta nyt on kyse joukkueen edusta. Lauri on saanut ihmeräpylän enoltaan ja siinä on taikavoimia. Sillä saa melkein kaikki kiekot kiinni. Janina ei ole iloinen uudesta pestistään. En minä osaa, hän sanoo. Sitten on mentävä jäälle. Lauri jää pukukoppiin, isä on laittanut hänelle takeista ja pyyhkeistä patjan. Hän ei edes näe peliä. Erätaululla joukkueen tappiolla 3-1. Veeti sanoi, että vastustaja on aika kova. Ja me tarvittaisiin Janskua kentällä. Laurista se kuulostaa syytökseltä. Ei kai se hänen syynsä ole, että vatsaan sattuu. Samaan aikaan hän ajattelee, että olisi itse todennut paremmin. Se lohduttaa hiukan. Kolmannen erän puolivälissä Laurin vatsakipu hellittää. Ehkä se olikin se karkki, jota hän söi bussissa. Ei olisi pitänyt ahmia. Lauri valuu katsomoon ja näkee pelin lopun. Janina pelaa ihan hyvin, mutta loppuluvuksi tulee 6-2. Hyvä Lauri, huutaa Hillatäti kentälle. Hän luulee, että Lauri on maalilla. Hillatäti on ihan mahdoton. Toinen peli on melkein heti perään. Isä ja valmentaja keskustelevat hetken ja päättävät. Lauri saa pelata. Aika huono ihmeräpylä, Janina sanoo ja heittää räpsän Laurille. Ehkä se toimii vain minulla, Lauri sanoo. Hyvin sinä pelasit, varsinkin kun et ole harjoitellut, hän kehuu. Tällä kertaa vastaan luistelee vuotta vanhempien pelaajien joukkue. He ovat pitkiäkin. Korkeammalta kaatuvat, Veeti uhoaa. Lauri sulkee silmänsä, puristaa ihmeräpylänsä ja lausuu mielessään. Joka kiekko kiinni, joka kiekko kiinni. Sitten tuomari pudottaa kiekon jäähän. Janinan puheet huonosta ihmeräpylästä eivät pidä ollenkaan paikkansa. Hanska heilahtaa tänne ja tuonne ja Lauri tekee elämänsä pelastuksia. Vastustaja painostaa koko ensimmäisen erän, mutta Lauri pitää joukkuetta pystyssä. Aivan viime sekunneilla jostain Laurin varusteiden alta kiekko lipuu maaliin. Hän ottaa pitkän hörpyn vettä. Toisessa erässä alkaa tapahtua. Sapelihammastiikerit latoo vastustajan verkkoon 5 minuutissa 4 maalia. Janina tekee 3 ja Onni 1. Hyvä, hyvä, huutaa Hillatäti ja katselee Lauria niin kuin varmistaisi, että kummipoika tosiaan on maskin takana. Mutta näkee sen nyt torjunnoistakin. Vastustajan selkäranka murtuu 3. erässä. Veeti syöttää Janinan kautta Onnille, joka hämää ja palauttaa Veetille. Se on siinä. Peli päättyy sapelihampaalle 7-2. 3. ja viimeinen peli on läpihuutojuttu. Voitto tulee lukemin 2-1. Maalieron turvin sapelihampaat voittaa sarjansa. Onnea, sanoo järjestäjät ja ojentaa kaikille mitallit. He saavat myös diplomin. Lopuksi palkitaan paras pelaaja. Uploadit. Lätkä Laurille. Lätkä Lauri. Lauri luistelee posket punaisina vastaanottamaan palkintoa. Se on pieni kultainen kermakannu. Hyvä, hyvä, taputtaa Hillatäti. Paluumatkalla Veeti tarjoaa Laurille suklaata, mutta Lauri ei ota. Sen sijaan hän kaivaa laukusta äidin tekemän ruisleivän sekä banaanin. Urheilija kaipaa kunnon ravintoa. Kohta Lauri ottaa kuitenkin myös palan suklaata. Turha hyvää tavaraa on hukkaan heittää. Kotona Lauri kuvailee äidille juurta jaksain jokaisen torjunnan ja hyökkäyksen. Mikä sinun vatsassasi mahtoi olla, äiti kysyy, sillä hän ei osaa keskittyä oleelliseen. Jännittikö sinua niin paljon? Pyh, sanoo Lauri. Minua ei jännittänyt yhtään. Illalla Lauri laittaa parhaan pelaajan kannunsa hyllyn kunniapaikalle mitalin ja ihmeräpylän viereen. Ennen kuin hän nukahtaa, hän muistelee parhaita paloja torjunnoistaan. Ne ovat vieläkin upeampia näin, kun niitä katselee jälkikäteen. Olipa jännä seikkailu. Onneksi tarinalla oli kuitenkin onnellinen loppu. Toivotan sinulle lukuiloa.